Idiootti Angola tuuraa! Lahjasi ovat täysin mitättömät. Senkin lakastunut vesililja. Vellitty lilja. Surkea torakan. Käyppäs kimppuun. Sanon vielä kerran. Ahmi sisareni suihinsa. Ei! Kuumipeikko! Iskoneiti! Älä pelkää, minä olen täällä. Rangostuura puu. Mikä se on? Hei! Minun sisareni ei ole hyötyä päästä. Niiskut ovat hyvin myrkyllisiä. Nyt vanha homeinen tiskirätti. Tottele minua. Tuo on muka hyvä ajatus. Sinun Idiootti! Niin juuri! senkin lakastunut vesililja. Vellitty villakko. Surkea torakan kakka. Käyppäs kimppuumme. Sanon vielä kerran. Ahmi sisareni suihinsa. Ei! Iskuneiti! Huolesi ovat ohi! Älä pelkää! Minä olen täällä! Mitä se on? Valtavan suuri hyökkäys. Minun sisareni ei ole hyötyinen päästä. Niiskut ovat hyvin myrkyllisiä. Homeinen tiski. Tottele minua. Ärsky maneekin maksaa. Idiootti! Niin juuri! Idiootti! Idiootti Angola tuuraa. Senkin lakastunut vesililja. Surkea torakan kakka. Sanon vielä kerran. Kuumipeikko! Ota minusta kiinni, niiskuneiti! Huolesi ovat ohi! Älä pelkää, minä olen täällä!